Jaa, no ainakin tietysti hyvät pelaajat ja hyvä valmennus, mutta kyllä tärkeää mun mielestä on se joukkueen yhtenäisyys ja niin kuin tuosta Suomen maailmanmestaruudestakin nähtiin, että kun se joukkue on yhtenäinen ja puhaltaa yhteen sen päämäärän saavuttamiseksi, niin kyllä silloin kaikki on mahdollista. Ei mitään sen ihmeellisempää, että tietysti samoja verryttelyjä ja näitä tekee, venyttelyt, kaikki lihaskuntoliikkeet, mitä tulee tehtyä ja jäällä jotain pieniä kuvioita, mutta aika vähän niitä loppujen lopuksi on. No kannattaa seurata kokeneempia pelaajia, että itse ainakin nuorempana tuli paljon seurattua kaikkia koko ajan näitä pelaajia, mitä ne tekee ja miten ne valmistautuu ja muuta. Että nyt on hyviä esimerkkejä, Sami Kapanen, niin varmasti sitä kannattaa seurata nuorten pelaajia ja katsoa hänestä mallia, miten hän valmistautuu joka päivä noihin peleihin ja harjoituksiin. No erittäin tärkeä. Uskon vaikka onkin vuoden ollut tässä välissä pois, niin kyllähän on tietysti selkeä johtohahmo ja aivan loistava pelaaja ja ei Euroopan tasolla niin ei hyvin montaa yhtä hyvää kokonaisvaltaista pelimiestä löydy, että kyllähän hänellä on valtava merkitys meidän joukkueelle. Kyllä joo, ihan mustana kyllä.